Mitä sä täällä oot touhunnut? Hei, ei sitä. Kitta. Siellä on ihan oikeita kasveja siellä jossakin. Mikä se tämä on tässä? Tämä on ihan uusi kuoppa. Hei. Ei saa tätä kuusta kaivaa ylös. Tämä on meidän piha ylpeys. Tämmönen kuusipuu. 30 metriä ainakin. Ja sinä meinaat sen kaivaa sieltä ylös. Pitäisikö Kitan kohta keskittyä muihin hommiin?